Euroviisut on aika kauan sitten mun mielestä kurvannut täysin omille urille, että joskus kauan sitten 60-luvulla, 70-luvun alussa, niin Euroviisut edusti aika hyvin sitä, että minkälaista tietynlainen valtavirran pop- ja viihdemusiikki on. Sitten se on ruvennut elämään ihan omaa elämäänsä ja siitä on tullut sellainen tapahtuma, joka on nimenomaan sellainen tapahtuma vetona, jossa niin kuin musiikilla, että sieltä ei ole tullut hittejä, merkittäviä kansainvälisiä hittisävelmiä tai menestysartisteja niin kuin vuosikymmeniä. Se elää semmoisessa omassa euroviisuumpiossaan se tapahtuma ja se on tietysti kiinnostava tämmöinen viihdehappening ja omanlaisessa kulttuurin ja alakulttuurin tällainen karnevaali, mutta musiikillisesti se on ollut mun mielestä semmoiset valopilkahdukset ja semmoiset esitykset, jotka kestäisi päivänvalo jossakin muussa kontekstissa, niin niitä on ollut siellä suhteessa siihen kaikkeen muuhun todella vähän. Ja mä luulen, että nyt olisi hyvä sauma esimerkiksi tässä Suomen karsinassa todellakin lähteä metsästään semmoista musiikkia, joka olisi kiinnostavaa ihan musiikkina, riippumatta siitä, että liittyykö siihen jonkinnäköinen jossakin Aasian kupeessa järjestettävä kilpailu vai ei. Et se tulee siinä niin kuin yhtenä ulottuvuutena, mutta ei ainoana ulottuvuutena. Että toivoisin tavallaan, että Euroviisujen tulevaisuus olisi enemmän musiikillisissa asioissa kuin ehkä tähän asti.